Se on morjes. Tällä viikolla me ollaankin taas täällä sisätiloissa tietokoneen ääressä. Nyt mä oon alkanut harjoittelemaan tuommoista 3D-tulostamista. Mulla oli tuolla kaapin päällä kohta vuoden verran pölyttymässä yksi kappale 3D-tulostimia, minkä hommasin kaverilta, kun se muutti vähän kauemmaksi. Ja nyt viimein otin asiakseni sen laittamaan toimintakuntoon. Joten lähdetään katsomaan tästä ihan ensimmäisenä, että mitä sä tarvit aloittamaan sellaisen 3D-tulostusharrastuksen. Eli 3D-tulostusta varten sul periaatteessa ei tarvi olla edes omaa 3D-tulostinta, vaan sä pystyt tekemään niitä tulosteita, esimerkiksi niitä malleja valmiiksi muistikortille, ja sitten käydä jossain kirjastoissa on 3D-tulostimia, sitten on ihan kopiolaitoksillakin voi löytyä, mitkä kyllä tulostaa sulle niitä tulosteita, tai sitten joku kaveri, jolla on 3D-tulostin, niin sekin pystyy niitä tulostamaan. Eli ensimmäisenä me tarvitaan jonkunnäköinen 3D-malli, minkä me voidaan tulostaa, ja niitä löytyy kyllä aika paljon netistäkin, mutta yleensä ne ei ole ihan just oikeita sulle, niin niitä joutuu joko itse muokkaamaan tai sitten piirtää ihan alustasti itse. Ja yksi sivusto, mistä mä tykkään näitä malleja käydä katsomassa, on tällainen kuin Tinkercad. Ja täältä löytyy tosi paljon kaikennäköistä ihan toiminnallistakin mallia. Ja sit on näitä tällaisia figuureita. Esimerkiksi koristeesineitä, mitä on mallinnettu tänne. Ja nyt jos mietitään mihinkä kohteeseen me nyt tarvittaisiin tuollaista 3D-mallia, niin jos meillä on vaikka, sanotaan, että meillä on limupullo, me halutaan tähän suppilo, mikä kävisi suoraan just tämän korkin kohdalle, niin tähän voidaan käyttää kyllä ihan tavallistakin suppiloa, mutta jos me halutaan vähän fansimpi, täältä esimerkiksi löytyy tulostettuna korkin tilalle tollainen raha-aukollinen korkki, tai sitten ihan tämmönen suppilo, missä on kierteet, että se kierretään tähän pullon kierteisiin. Mutta mun toi tulostin aika heikosti tahtoo noita kierteitä tulostaa. Sillä on ongelmia sen ulokkeen kanssa. Kun se tulostaa niinku kerroskerrokselta, niin tietenkään tyhjän päälle se ei voi alkaa tulostamaan. Muuten se sula muovi tipahtaa lattialle sieltä. Niin me tarvitaan vähän toisen näköinen malli. Eli otetaan tuosta ihan tyhjä pohja. Täällä pystyy tekemään omiakin malleja. Tuosta Create New Design. Ja täällä oikeassa laidassa löytyy näitä muotoja. Perusmuotoja. Ja sitten täällä on myöskin, pystyy täältä valikoimasta käydä hakemassa vielä vähän lisää kaikennäköisiä erityismuotoja ja muita. Mutta suurin osa mun noista tarpeista täyttyy tällä perusmuotojen käyttämisellä. Otetaan vaan tosta kiinni ja raahataan tähän työpöydälle. Kartio. Sitten pystyy venyttämään ja vanuttaa mitenkä tykkää. Ja sitten siihen voidaan ottaa tähän joku muu muoto, vaikka sylinteri.
Noin. Sitäkin voidaan venyttää, vanottaa. Sitä voidaan nostaa myöskin korkeussuunnassa. Ja nyt kun tässä on 2 muotoa, niin me voidaan päättää, että tämä sylinteri, niin se onkin reikä. Kun nämä molemmat valitsee ja tuosta painaa, että yhdistä, niin se laskee sen lopullisen muodon siihen. Nyt siinä on tommonen suppilo, mistä puuttuu keskeltä palanen. Ja tällaisen me voidaan sitten lähettää. Ja tästä me voidaan sitten muokata sellainen tiedosto, minkä tuo 3D-tulostin ymmärtää. Mut nyt me tehdään se suppilo. Otan tuosta muutamat mitat pullon suusta ja alan tuossa muotoilemaan sitä suppilon ulkoasua. Malli siinä suurin piirtein valmis. Mä lisäsin myöskin tuollaisen hengitysputken tohon ilman pullosta pois pääsemiselle, koska jos tää on liian tiukka tää kaulus siihen pullon suuhun, niin sittenhän sieltä ei pääse ilma poistumaan ja se alkaa kurluttamaan ikävästi, niin lisäsin tommosen pienen putken siihen, niin sieltä pääsee vielä ilma sujuvasti pihalle. Nyt me seuraavaksi tehdään tästä STL-tiedosto, eli export tuolta ja STL. Noin. Ja seuraavaksi me avataan tämä STL-tiedosto tuolla slicerilla, eli se on sellainen ohjelma, mikä muuttaa sen mallin sen tulostimen ymmärtävään muotoon. Mulla on itsellään käytössä tämmönen Slick 3R, mut ne slicerit vähän vaihtelee sen tulostimen mukaan, mikä sul nyt on käytössä. Ja jos teet tulostuksia jossain muualla kuin omalla tulostimella, niin periaatteessa tätä sliceri-hommaa sun ei tarvitse tehdä, vaan se tulee sieltä kopiolaitokselta tai muualta, missä on tää tulostin. Eli tällä nyt pystytään tekemään se viipalointi. Eli tämä tulostuu kerros kerrokselta
tällaisina viipaleina. Ja täältä me pystytään tällä viipalointiohjelmalla määrittämään sen sulatuslämpötilat ja tällainen hunajakennorakenne täällä sisällä. Niin täältä asetuksista voidaan määrittää, että se on nyt 20% hunajakennoa, mutta voidaan vaihtaa siihen pienempää tai isompaa ja silloin tämä ohjelma itse laskee ne tarvittavat tulostusreitit sinne. Ja tässä nyt huomataan, että tämä tulostin osaa tulostaa vähän tyhjän päälle tällaista kaltevaa pintaa kyllä, mutta esimerkiksi toi pilli ei lähde ihan tosta samasta tasosta, mistä tämä reuna lähtee, niin se joutuu tulostamaan tuollaisen pienen alustan sille, mistä se sitten pääsee tulostamaan. Ja nyt me seuraavaksi tarvitaan muistikortti. Me ajetaan tästä tuollainen G-koodi, mitä se tulostin sitten ymmärtää. Export to G-code. Ja tiputetaan se vaikka tuohon työpöydälle. Noin. Ja sitten kopioidaan se tähän muistikorttiin ja sitten hypätäänkin tonne tulostimen luokse. Eli täällä meidän serverihuoneessa on tää mun 3D-tulostin. Tää on tällainen GTEC i3. Tää on 3D-tulostimen sellainen rakennussarja ollut. Niin tähän kun me tyrkätään tää muistikortti. Täällä on näköjään vanha tulostus. Elikkä tässä nähdään, että ihan aina se tulostaminen ei onnistu. Tää on ollut liian kuumana ja sitten on ollut oikeastaan liian pieni tulostus. Tää kerrokset on ollut liian lähellä toisiaan tulostumassa. Ja tässä me nyt nähdään myöskin tää tukirakenne, eli tässä pitäisi olla sellainen pystysuora piippu, missä on tuollainen pieni uloke, niin se ei ole tuota uloketta voinut tyhjän päälle tulostaa, niin se on joutunut tällaiset apupilarit tähän viereen laittamaan. Eli nämä pitäisi irrota tästä pitäisi. Ne joskus irtoaa paremmin, joskus huonommin. Mutta näiden tällaisten asioiden kanssa pitää vähän jumpata. Ja sitten näitä epäonnistuneita tulostuksia, niin sieltä välillä tulee tällaista töttöröä vaan pihalle. Niin näitä pitää varautua ottamaan tähän. Mutta tää todennäköisesti olisi onnistunut, koska tää alkupätkä, missä on tullut myöskin tätä tukirakennetta tulostettuna mukaan, niin ihan hyvin on onnistunut. Sitten tää, missä on tää itse uloke, niin tääkin näyttäisi olevan ihan ok. Niin jos näitä tulostaisi useamman kappaleen, että se joutuisi vähän liikkumaan tuossa pöydällä, ettei se pelkästään samassa kohtaa lämmittäisi sitä, niin tää voisi onnistua tulostua. Mutta tehdään nyt se suppila. Eli täältä me ensimmäiseksi tää pitää esilämmittää. Lämmitetään PLAta. Se alkaa lämmittämään tulostuspäätä sekä tätä pöytää. Ja sitten mulla on nyt tässä käytössä tällainen keltainen tulostusnaru. Niitä on myöskin melkein mitä tahansa värejä keksiikään, niin
Ne tulee tällaisena vajaa 2 milliä vahvana lankana, rullatavarana. Mulla on näitä kilon rullia, niitä on myöskin pienempiä, jos on jotain erikoistavaraa. Ja tällainen kilon rulla PLAta, niin se on sellainen, sanottaisiko 30, 20 40, siihen välille sattuu aika moni niistä. Ja sitten tietysti eksoottisempia rullia, mitä voi olla esimerkiksi vaan 4 kilon rullasella ihan pieni, voi maksaa monta sataa, jos siinä on vaikka jotain lasikuitun vahviketta tai hiilikuitua tai jotain erityistä lämpöön reagoivaa mekanismia, niin niitä voi olla kaiken sortista, mutta perustulostukseen tällainen, mulla on nyt PLAta, niin tää on kaikista helpointa tulostaa ja oikeastaan kaikista halvintakin. Eli nyt me vaan annetaan täältä komento, että on lämpennyt tarpeeksi, niin printataan täältä muistikortilta toi suppilo. Ja sitten se lähtee, ensin hakeutuu tuohon nollakohtaan, minkä on määritelty tuonne nurkkaan. Ja sitten se siitä lähtee kerros kerrokselta syytämään muovinarua tuohon pedille. No niin, nyt ollaan hyvässä mallissa jo tulostuksen kanssa, mutta toi pilli, mikä pitäisi olla tuolla keskellä, niin täällä ei ole muuta kuin tämmönen irtonainen söherrulla. Elikkä otetaan tosta ja paussetetaan tää, stopataan tulostus ja käydään vähän justeeraamassa sitä. Stop print. Noin. Tää pilli, kun se ei lähtenyt tuolta ihan pohjalta asti, niin se ei tulostunut hyvin. Niin käydään muuttamassa sit mallia pikkasen ja tulostetaan se pilli lähtemään ihan tästä samasta tasosta, niin se pitäisi onnistua paljon paremmin.
No niin, nyt täällä onkin tulostus valmis. Ja täällä on, tää tulostin tekee tällaisen reunuksen tänne sekä sitten tämän ympäryksen, mikä lähtee tästä kyllä näin pois herkästi. Ja tuossa on vielä joku tuki. Nyt ei muuta kuin etsitään limupulloa ja testataan miten tää istuu siihen. No niin, testataanpas. Elikkä ensin korkkiveke, suppilo, se käy korkin paikalle. Sitten tosta voidaan hyvin sukkelaan täyttyy. Noniin, nyt meillä on suppilo valmis, testattu. Mä vielä vähän modasin sitä, eli porasin tuollaisesta yhdestä korkista keskiosan auki ja sitten painoin sen tonne pohjaan ja pikaliimasin paikalleen. Niin nyt tässä pystyy tän korkin ruuvaamaan paikalleen ja se pysyy vielä, vaikka kääntää miten päin. Toivottavasti tästä heräsi teille jotain mielikuvaa paremmin 3D-tulostamisesta ja mitä sillä voi tehdä. Mä jossain vaiheessa todennäköisesti koitan muuttaa noita 3D-tulosteita myöskin metallisiksi. Eli en suoraan niin kuin 3D-tulosta metallia, vaan tulosta muovista ja sitten koitan valaa ne esimerkiksi alumiinista ne tulosteet. Mutta se on myöhemmän ajan hommaa. Mukavaa, että katsoitte ja laittakahan yläpeukku, jos tykkäsitte. Ja pysykää terveinä. Se on moro.